Moi! Ja tervetuloa uuden Foodraft Glory-jakson pariin. Tänään mennään vielä enemmän twistiä, mutta mulla on fiilis, että kohta tähän taitaa olla twistillä. Ehkä vielä ensi drafti, mutta lähiajakoni joka tapauksessa. Joten kommentoi alas joku twisti, jos on joku mielessä. Mielellä joku, millä mä tullaan tässä Fifassa. Ja näin. Ei siinä sen kummallisempaa. Droppaa tykkys, jos oot ikinä paljon draftia. Ja tilaa kanava, jos oot ikinä katso mun videoita. Nyt sä ainakin katsot, että jos oot vielä uusi tällainen tilaa. Jos haluat siis, jos kiinnostaa tää kontentti. Tässä meillä on formationit. Ei! Mä haluan ottaa videopakin forma, mutta se on tää 5221, mistä mä aina ränttään, että tää ei oo hyvä videopakin formaksi. Ja ihan sen takia, että mä ränttään tästä niinku, että kun mä en tykkää niinku tosta, on niinku laiturit ja sitten wingbackit niinku, mä puhuin, sen laidalla vähän niinku tukosta välillä, niin otetaan se. Katsotaan, miten käy tällä kertaa. Jos tänään ei me putkeen tällä formalla, niin kun mä vähän epäilen, niin mä en otais jatkosta tätä ainakaan. Yleensä mä nimittäin menen 5221. Muut videopakin format on ihan jees, 532, 5212, ja onkohan vielä jotain muita, en oo varma. No kuitenkin kapuks toty messiä. Tällä kertaa valitaan se, kun kerran on niinku laituri formation ja Toty Kaneä, mutta meillä olisi myös uutta Inform Aubameyangia Arsenalin paidassa. Okei, mielenkiintoiset vaihtoehdot. Tää on paha, koska lähtökohtaisesti mä niinku kyllä supportaan usein Toty-pelaajia, te tiedätte sen. Niinku mä tykkään valita Toty-pelaajia, tosin nyt on huhtikuu jo. Et niinku ei Toty toi enää silleen niinku ihan mikään freshen juttu. Ja tää opa taas on uudessa Team of the Weekissa. Tää taas on nimenomaan fresh juttu. Ja viidepakin forma ja Sweaty Aubameyang 98 pace, pelin nopein pelaaja jaetulla. Niitä on onks... jollain muistaakseni oli vielä 98 pace. Eihän Auba oo yksin 98 paceillänsä. Vai onks 99 pace? Hetkone. Onks Toty rolle 99 pace? Kun ainakin mä näen jossain, jos jonkun otsikon tai jotain jossain videossa aupais pelin nopee. No, jos mä laitan sinne otsikkoon, mä oon sitä ainakin tarkistanut sen faktan, että on, mutta en mä tiedä, mikä tää otsikko siis vielä on. Mutta ei tietenkin tiedä. Ja olisi myöskin tää PTG Higuain, mikä on mielenkiintoinen, plus linkki messiin, jota ihan sitä, että otetaan aupa. Ja sitten tänne, Alexis Sanchezin Arsenal Informia, kiitos. Okei, ei tuu. Se tulee aina, kun sitä ei pyydä, mutta nyt ei tuu. Neymar 95 myöskin, sä voit sitten, mikä sillä oli pään päällä? Onko sillä sukka vai joku, kun mä oon kattonut ennen toi niinku nappis, mutta ei se kyllä nappis pään päällä taida olla. Onko sillä joku sukka vai mikä sillä on pään päällä? Joku, joka tietää faktana, kertokaa kommenteissa. Mut kuitenkin mä valitsen ton Hazardin, varma linkki sitten Auban ainakin. Ja RVP:ksi mä voisin ottaa Semedo vaikkapa, Infon Valencia, no Sergi Roberto. Valencia on kyllä, tää Informi on ehkä pelin paras RP. Mutta otetaan nyt linkki Messiin. Messi on kuitenkin special one ja ansaitsee myöskin linkkejä. Ja sitten, otetaanko me tänne Koke. 85 Koke. En ole muuten Kokeella oikein pelannut kyllä. Täytyy sanoa se Fifassa tänä vuonna. Juuri yhtään. Otetaan Koke. Niin nyt on ainakin näillä linkeillä Messi Fulkemillä. Onko se tulevaisuudessa? Se vähän riippuu, että mitä tulee tarjolle. Että niinku... Haluatko pitää Messiä Fulkemillä tavallaan väkisin vai mikä, mistä on kyse? Täältä tulisi Dani Parejo, jonka mä saisin Kokeen tilalle, mutta ehkä mä haluan ennemmin rokkaa Kokee. Parejo menisi siihen kaveriksi, tai sitten olisi, no en mä tiedä onko tää Milinkovic-Savic niin spessu minä vaihtoisemma. Tämähän on tää Sifvis, että se Tiff on 87. Niin mä nyt otan Parejon tosta noin. Se on niinku vaihtoehto, mutta ei mikään pakollinen avaukseen. Mä sekoon näiden valintojen kanssa, kun mä en tiedä mitä tehdä. Mä sivutin jo yhden Toty-pelaajan, Kanein. Nyt meillä on tää Toty Marcelo, meillä on LB Bale, mikä on loistava in-game. Ei se ehkä parempi oo kuin Marcelo niinku laitapakin tontilla, mutta tää Bale on silti kova äijä. Ja sit meillä on Marcos Alonso, joka taas on Hazardin niinku, ja Parejoonkin linkki. Siinä mä saan aika looginen, mutta toisaalta... Eipä toi Parejo ainakaan tuskin avauksessa on muutenkaan, että Aubameyang sit nelosella, ja sehän ei toimi. Et kyl mä nyt otan Toty, ja niin, ja Albaka ei ois mikään tyhmä, se ois niinku lisää Barcelonaa, mut meillä on Barcaa muutenkin enemmän tuolla oikealla laidalla, ei Alba mitenkään silleen, ees muista kovinkaan realistinen valinta näistä vaihtoehdoista. Kyl mä Toty Marceloon päädy, joo, Alonso on ollut fiksumpi Kemin kannalta, mut tähän kuten Toty Ramos, niin okei, ei tuu, mut varaan tulee kuitenkin, ja sit tuis kans Azpilicueta, mikä ois edelleen sitä Chelseaitä. Mut kun mä sitä Marcos Alonso ottanut, niin mä myös otan Alonson kaveria Azpia, vaan mä otan tottakai Varanen, et kyl mä sit niinku pysyn sillä La linjalla. Tähän vaan Valioliiga CM, niin Hazard on niinku seiskalla, ja sama Auba, niin se hoitaa homman kotiin. Tai no jos on Chelsea CM, sit Hazard on niinku kympillä. Toty Kante,
se olisi muuten erittäin ideaali tähän. Otetaan tänne Savicia Atletikon topparia ja sitten viimeinen avauksen toppari ja Inigo Martinez vai Nacho Fernandez vai Mustafi. Varmaan Nacho sen takia, että se on reö-pelaaja. Ihan vaan oikeasti tyyli sen takia. Mä en tiedä kumpi on parempi Nacho vai Inigo pelissä. Kumpi käy mitenkään kaikkein pisin toppari, tää on 5'11 ja Nacho 5'10. Mut. Nää on molemmat ihan ok. Nacho on Shadow myöskin, mikä on musta parempi kuin Guardian. Otetaan Nacho Fernandez. Et oo Barça-fani, kun Realin pelaajan valitsit bla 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 ja sitten Veskaa. Ja täällä ainoa lalikavaihtoehto on Barbosa, joten siitä, tai olisi, teknisesti ottaisi jo lalika 1-2-3 myöskin veskatarjolla, mutta kuitenkin. Avaus valittu, 97 Kemi, meikä on sytymä 97, joten toimii siinä mielessä ihan jees, en tiedä sille nyt ole mitään merkitystä. Kyllä full Kemi totta kai olisi kiva saada, varmaan saadaankin se, tai sit 99 ainakin. 99 mä uskon, että me päästään, mutta full Kemi. No, saa nähdä. Otetaan tänne Liverpool, Coutinho, väärä jengi, mutta ei siinä mitään. Onneksi ymmärrystä vaihtaa joukko, että kuitenkin jossain vaiheessa edes. Täällä meillä olisi Steven Jones ja... Eipä taida olla mikään hirveen S-valinta. Aleksandrookin olisi... Oishan tässä chanssi, että tulisi uudestaan helppo... Tai siis... No, tätä voisi nyt miettiä. Nythän se PTG Higuain kelpaisi Aleksandro vasempaan laitaan. Higuain linkkaisi Messi ja Aleksandro. Sandro linkkaisi Higuain ja Marcelo ja näin edespäin. Mutta toisaalta hei, mistä mä olisin voinut tietää? Mä otin Sweaty Aubameyangin, enkä kadu sitä silti päivääkään. Otetaan tänne kuitenkin tää Aleksandro. Se on niinku kova vaihtopelaaja kuitenkin esim. CM-paikalle. Varmaan tähän varmaan oikeastaan nimenomaan CM-paikalle. Ja mä kuitenkin mun LVP-tä Marcelo tuottaa vaihtoon. Tai toinenkin vaihtoehto, mä niinku... Nostan Marcelon keskikentän, missä on myöskin fantastinen, ja Aleksandron LVP:ksi. Hei, toi on kans erittäin pätevä idea. Tehän näin. Tai siis, niin kuin otetaan Aleksandro, en tiedä vielä minne pelipaikassa tulee vaihdosta. Vaihdosta tullessaan täällä meillä on William Jose, tai Jose, miten lausutaanka. Otetaan se. Mites, jos se laittaa avauksen, se on plus 3. Se olisi full game, mutta sit eden. En mä tästä fulla liikaa halua. Mä haluan sen yhden valioliiga CM vielä, ja katsotaan. Katsotaan sen jälkeen. Täällä olisi Clichy. Clichy, vanha Arsenal-legenda. Oot niitä, että lähdit lätkimään Cityin. Tulee mieleen muuan Samir Nasri myöskin. Samanlainen kuvio. Sama maa Arsenalista Cityin. Mutta ehkä Clichyn ura ei päättynyt samalla tavalla kuin Nasrin. Tai no okei, kumpikaan on lopettanut vielä, mutta Samir Nasri, no. Arsenalista lähtiessään, niin ura on mennyt tällaista. Sitten, vähän ylöspäin, sitten. Ei mitään. Lähit Arsenalista ihan tota noin, niin itse sen tienasit sen. Uran laskus, en mä tiedä mikä tää taas on. Samir Nasri tulee puheenjohtajaksi, onkin se ei tuossa valinnaksi tai mitään. Otetaan tää kaveri, koska 93 pace. Oliko tuolla 500 skillitkin muuten vai oliko? Mä en nyt muista. Otetaan tänne Spurs Lukasia, jos ei tässä ole mitään muutakaan. Joo, ei, wants to watch Lukasia. Ei kun 4-tähden skillit. Oliko täällä koskaan 5-tähden vai sekoitaks me vaan? Mä varmaan sekoitan johonkin muuhun. Joo, näin mä uskoisin. En mä sitä varmaan, mutta kuitenkin. Tähän joku parempi lalikaveska, ei mitään lalikaveskaa, on meillä Mandanda, mikä saisi liikattua Varaneen, hip hip hurraa, otetaan veska silmät kiinni, pistetään vähän, ei täällä kannata hopea valintaa silmät kiinni, vaan vaihto veska silmät kiinni, eli tosta noin valittu, ja se on Mandanda, totta kai, Mandanda piti valita. Ei ole meidän veskatilanne nyt sitten mikä ideaali, tänne tuli tää Mina, joka lisättiin peliin tässä kesken kaiken, voisi olla ihan mielenkiintoinen toppari. Nachon tai Savicin tilalla. En mä tiedä, onko tää parempi kuin ne. Ainakin tää on kunnon tankki. Et 6'5 pitkä ja strengthiä 92, aggression 82 ja näin edespäin. Ja hei, uusi pelaaja, uusi Barcelonan pelaaja. Enkä täällä pelannut vielä. Niin eiköhän pistetä Mina testiin. Mina. Aina vaan Mina. Just tota saa. Unohtakaa. Okei. Okay. Tästä meille tulee se Semedo. Okei, okay, no valita. Joo, Semedo ei... No joo, se vähentää yhdellä. Mutta on se verran kyllä parempi. Mut sit, jos tähän tulee se valioliiga CM, mitä vähän niinku toivonkin, ja se ei ole Spanski CM, saattaa olla hyvällä tuorella, mutta jos se ei ole, sit se Roberto voi, ei ku... Menatkaa. Ei se Roberto silloinkaan jeesaa. Sit niinku Roberto olisi vihreä linkki, mutta jos tässä on valioliiga CM, joka ei ole Spanski, sit kokeillaan 2 punaista linkkiä. Joo, ei sekään ole. Joo. Se verran kuitenkin nyt tonne avaukseen, ja uutta valintaa, uutta Marsiaalia pöytäänkö? Se menis ehkä C, no ei se kyllä hyvällä Kemillä CM, se olisi nelosella silloin. Sitten ainakaan Aubameyang olisi nelosella, ei kun tossa on Romeo, joo. Tää on,
Joo, musta tuntuu, että mä haluan tehdä nyt suoraan sen Aleksandro Swapin, eli Romeo on erittäin hyvä chemistrin puolesta. Se on spanski, se on valioliikasta, linkkaa kokeen. Paitsi nyt se Roberto on parempi kemin puolesta, täytyy miettiä, pistäkö mä Roberton. Paitsi mä voin laittaa toisaalta, vaihtaa vaan Minan oikealle ja Nachon keskelle, se toimii silleenkin, joo. Ja sitten, että se kannattaa tehdä ennenkin, mä en tiedä, jos olisi boostannut kemia. Joku varmaan triggeritynyt siitä, kun mä tein sitä vielä, mutta siis muutenkin mä mietin niin kuin loppuun asti vasta, kun mä oon tehnyt koko draftin silleen. No oli mitä oli, otetaan siis Romeo tosta noin, ja Romeo tohon, ja sitten kun me vaihdetaan näitten paikkoja, niin se on 96, hetkone. Mikä meillä oli ennen? 96 kans, mutta mites nää nyt sit? Koke oli kympillä, Messi kympillä. Joo, ja mitä sit tapahtuu? No ennen kaikkea tässä on tärkeetä se, että niinku Auba olis... Oliko se tällä satane? Joo. Mut kun mua harmittaa toi Auban kemia eniten, Auba olis nyt seiskalla, se olisi mulle tärkeetä. Marcelo on nyt vaan kutosella. Mä tykkään silti tästä. Tässä ei ole kukaan nelosella. Ja mitä mä sitten teen in-game, niin no otetaan ne loput vaan, että mä selitän sitten sen jälkeen sen koko höskän läpi. Eli Raheem Sterlingin PTK:tä tulee tänne, valitaan se tosta noin. On päkännyt kyseisen pelaa, löytyy muulta klubista, totta kai on sillä tullut pelattua ja tälleen. No tänne tuli se Alexis Sanchez, tääpä menee mielenkiintoiseksi. Nimittäin Sanchez linkkaa Aubameyang vihreällä, jolloin Romeoa ei tarvita sen puolesta, jolloin ehkä Parejo astuu sittenkin kuvioihin. Joo, tätä mä pyysin aikaisemminkin, no se tuli vähän ehkä myöhässä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Eli Sanchez valittu, se tonne noin, se on plus 2 kemiä, ja jos tää heittää nyt sen Parejon, nyt on full chemistry, chadam! Hyvä, että selittänyt sitä aikaisemmista Aleksandro-kuvioa sen enempää, koska nyt ei sitä tarvitse tehdä. Parejoja kuitenkin pärjää avauksesta, ja tänne tulee vielä kovia pelaajia. Azpilicueta, no ei, en valitse. Robert Lewandowski 93, saatan valitakin, se vai Bale. No mulla on Hazardia ja Rahimia jo niin kun... Kyllä mä Lewandowskin tällä kertaa. En mä tiedä, onko Lewandowski niin mun tyylinen hyökkäjä tässä pelissä. Sit puuttuu ehkä jotain. Ei statsillisesti, se on vaan jotenkin... En mä tiedä. Ei se missään myös huonoa. Kyllä mä Levan haluan tänään ottaa. Eli se on meidän vaihtohyökkäjä sitten. Kai tää 88 Rated Food Drafti on sentään kun vähän muokkaa vaan penkkiä. Kyllä uskoisin. Vai eikö? Jos ei oo, niin ei se nyt mitään, mutta joo, nyt se on 88. Eli tällä mennään. Mun mielestä tuli ihan jees drafti. Ei mikään hirveä luova tai mitään tällaista, mutta ainakin tää forma testissä. Katsotaan, onko tän ihonuita mä oon puhunut aikaisemmin. Totta kai mä koitan silti, että en koita vaan niinku sen takia hävitä, että niinku todistaisin olleni oikeassa. Ja siis paljonhan on tietenkin niinku pelankikäsissä, että ei se pelkkä forma ole se tekosyytä, mitä tällaista. Mutta kuitenkin Aubameyang testissä, eka inform Arsenalin paidassa. Ja myöskin Once to Watch -omistajat kiittää tästä informista. Ja sit Toty Messi ja Inform Sanchezia on Parejo kokee. Minä on muuten niin tosissaan kans uusi pelaaja testissä. Sääli, kun näitä ei voi swapata vähentämättä kemistriä. Se on todellakin sääli, koska mun mielestä Minä vaan olisi parempi tossa keskellä semmonen järkäle, mut en mä kyllä sen takia niinku paussia laittaa kans peli alussa. Mutta sit niinku Aleksandron kanssa voidaan kikkailla, on Lewandowski, Hazardia, Rahimia. Penkki näyttää laadukkaalta myöskin. Joten valitaan tästä vaan manageri ja päätellään tää drafti niinku tekemisosalta niinku tähän näin. Eli La Liga manageria, oliko Marcelo jo ennen, se on ysillä nyt. Joten tää boostaisi Marcelon kympille, oliko tässä valioliikaa, ei ollut, mutta tässä on chileläinen, joka boostaa Sanchezin seiskalle. Eli tää on kyllä fiksumpi tää Ramirez mun mielestä. Et tärkeämpi kutoselta seiskalle kuin ysiltä kympille boosti. Elikkä Ramirez siitä valittu, tervetuloa! Ja näin 188 tosissaankin ja vielä nopea instructionit kuntoon, elikkä CM:t oletuksilla tässä formassa ja wingbackit myöskin oletuksilla, tai niinku balanced attack. Laiturit getting behind, CM:t, laiturit siis getting behind, cut inside ja stay forward. Noin, ja sitten Auba getting behind, press backline. Näillä mennään, onnakin nopea hyökkäys, 98 pace, 96 pace ja 89 pace, kyllä, kelpaa. Tavoitteena on voitto siltikin, vaikka formaan ei ole liikaa luottoa. Lähetään seuraavaksi tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-2-1-2. Löytyi JJ Okocan Primea, Striker Messiä, uutta Aubameyangin informia, Kevin De Bruyne, Thiago, Koke, LB Bailey, Nacho, Kimmich topparina, Laporte, RPnä ja Ter Stegen veskana.
ei sentään Laportti tällä kertaa LB:n, Liverpoolin vastaan se oli vähän hukassa nimittäin. Mutta niin oli miten oli, niin tästä ekasta pelit skipataan vähän maaleja, koska sen verran niitä tuli. Elikkä Aubameyang vie meidät johtoon, peruskunnon riparimaali, ei mitään kaunista katseltavaa siinä. Ja päivän viimeinen, tai ei päivän viimeinen sentään, vaan tämä matsi viimeinen maali tuli niinkään Aubameyangin tekemän, eli 8-0 voitettiin tää eka peli, et tässä oli sen verran turha näyttää, ettei tässä gameplays tuu niinku liian pitkään, niin skippasin vähän maaleja sitten, eli joo, todella helppo ensimmäinen kierros, et ja yhtä hukassa Laportti oli myöskin RP:nä näköjään. No, joka tapauksessa toka vasta tulee tässä, siellä on valioliiga jengiä, on Mane, Aguero, Oxladeia, Rashfordia, Martial, Xhaka, Fernandinho, Bai, Cahill, Azpilicueta ja De Gea, eli ihan klassikko perus valioliigatiimi koottuna 3-5-2 formationiin, ja niin tässä sitten isken kulmasta ensimmäisen. Siinä jää liikaa tilaa Messillä, että Messi ei mikään puskia tietenkään ole, mutta jos on tolleen niin kuin tilaa, mä keskitän ja viimeistelen jalalla. Ei siinä muuta kuin että 1-0, mutta en sitten ehkä keskittynyt tarpeeksi tai jotain, nimittäin tekee suoraan kick-offista tasoituksen, että nopea kuitti tulee myöskin Aguerolta. Messi maajoukkue kumppanilta, totta kai. 1-1 on tässä vaiheessa siis. Sitten Aubo pelaa sinne kokeilla ja koke ampuu päin. Tässä on melkoista sähläystä tässä maalissa. Lopulta Messi ampuu vielä päin ja sitten laittaa riparit sieltä. Pallo pomppii siellä ja täällä. Mutta loppujen lopuksi kuitenkin on onneksi maalissa. Ja siitä sitten 3-1 maali tulee tässä. Menisikö nyt ekalla viimeistelyllä? No kyllä, Sanchez. Ei mitään ripareja tällä kertaa, vaan suoraan vaan pallomaali. Ja toi pistää paussin. Ei kuitenkaan luovuta tässä vaiheessa vielä, vaan peli jatkuu, teki muistaakseni jotain vaihtoja, ja siitä sitten Aubas purtaa, ja Cheeky Chip odottaa just oikein, että niinku De Gea ekana tulee vastaan sille, että onks tois De Gea, tai taisi se olla De Gea, kuitenkin liukuu tuolla, ja sit tosta helppo chipata, toi kuitenkin kaventaa vielä 4-2 ennen puoleen aika taukoa. Siitä sitten kuitenkin tokalla puolella taas peli haltuuni, ja tästä Alexis Sanchez viimeistelee näppärästi ekalla kosketuksellaan. Hyvä viimeistely, ei muuta, jatkakaa. Elikkä sit 6-2 maali, Messi kuljettaa, hakee paikkaa syötölle, löytää Lewandowski, ja Leva on ennen kaikkea viimeistelijä. Todella näppärän näköinen viimeistely. Eli mulla oli siis tää 9-3 reitet Lewandowski vaihtohyökkäjänä, ja sitä sitten otin puoliaika tauolla kentälle. Aupa mä en kyllä vaihtoon ottanut, vaan mä pidin Auban CM:nä sen jälkeen. Okei, voiko sitä odottaa, mutta se toimi siinä ihan jees, että niinku eihän se mikään korkea defending, mutta meillä oli videopakin formakin, niin tässä niin kuin musta saakin olla CM:t vähän hyökkävempiä, ja ennemmin Aupa CM kuin koke CM. Voi kuulostaa oudolta, mutta tässä pelissä vaan niin kuin ainakin tässä se tuntuu toimivan paremmin. Eikä koke mitään vastaan, mutta tässä tiimissä vaan Aupa on, no Aupa on OP missä vaan. Edettiin siis välierään, ja tästä tilanteesta mä triggeröidyn, miten tästä tulee ensinnäkin pilkku ja punainen kaikilleen, tästä tulee ihan just uusintaakin. Eli Nacho lähtee, katsokaa mä liun ohi, sitten mun pelaaja on niinku maassa, ja se niinku nousemassa vaan niinku pystyyn, ja se pelaaja kaatuu siihen, niinku toi koko animaatio ei tuossa tapahtu sittenkään oikeesti, mut niinku toi mun liukutaklihan, se ei osunut kenenkään. Mä lyin vaan ohi, se oli surkee liukutakli, en mä sitä, mut se, et niinku tossa tuli pilkku ja punainen, mä en ymmärrä, ja mä suutuinkin vähän siitä sitten, ja päästän erittäin nopeasti 3 maalia, todella heikkoa. Et toi pilkkukin, sekin vielä kaikessa, se, niin kun, senkin mä torjun, mutta se pisti ripareista sisään. Ja vasta 3 minuutin tässä mä otin silleen, niin aloin vähän rauhoittumaan, niin päätin, että hei, otetaan tää peli haltuun, me ollaan alivoimalla, mutta mitä sitten? Kai mä voin yrittää, sama se on kai niin yrittääkin, että niin vaan rupee luovuttamaan. Ei nimittäin ollut hirveän kaukana, että olisi luovuttanut tossa 3-0-tilanteessa, koska jotenkin siinä vaiheessa vaan olin ihan kunnolla suolainen tosta pilkusta ja kaikesta. Tulin kuitenkin tasoihin ekalla puolella, ja menen vieläpä johtoonkin tästä. Pierre-Emerick Aubameyang viimeistelee, ties kuinka monessa maali tässä draftissa. Toi Auban second informi on aivan fantastinen. Ja sitten jo 5-3 peräti Lewandowski näyttää, että miten niitä maaleja tehdään. Et mä sain käännettyä tämän pelin aivan täysin, kun olin vaan niinku keskittymään peliin, enkä liikaa miettinyt sitä niinku mun mielestä epäoikeutettua tuomioa. Tuomari herätys nyt, mutta vaikka tuomari hereillä ollutkaan, niin mä olin iskin jo 6-3 Alexis Sanchezilla. Ton jälkeen toi pyytääkin paussia ja luovuttaa. No, tää oli näitä pelejä, tiettäkö, kun on vaan niin hyvä fiilis voiton jälkeen. Kun sä sait mun mielestäkin epäoikeutetun punaisen, olin 3-0 häviöllä, mut sitten comebackin, rage quit, alivoimalla tein 6 maalia. Ai että maistuu, todellakin. Edettiin siis finaaliin, oli kova jengi vasta, Toti Rolle, Inchakia, Mbappé, 91 Baileyä, Dembele, Kongdokpea ja näin edespäin, toppari Walkeria ja Atspia, kova
kova toppari kaksikko ja tästä ei tullutkaan kovinkaan helppoa. Toki ei se välieräkään ollut aluksi helppoa, mutta sitten sain käännettyä sen. Eli tästä Bale iskee 2-0. Todella kaunis veto ja tämä meidän Veska Barbosa ei kyllä, se oli aivan hirveä. 7-5 non-reo Villarrealista, en tykän yhtään ja reilun puolen tunnin kohtaa oltiinkin jo 3-0 häviöllä. Pääsin kuitenkin tästä kaventamaan Aubameyangilla 3-1, mutta se on aika laiha lohtu tässä vaiheessa. Nimittäin sieltä sitten kulmasta tulee 4-1 viimeistely. Raheem Sterling saa ihan liikaa tilaa ja kaunis viimeistely yksinkertaisesti. Ja saa vielä vapari kuviosta Alexis Sanchezille pelattua ihan vapaan paikan Lodriveni maaliin, mutta se on liian myöhään, nimittäin peli päättyy 4-2. Yritin, mutta ansaitsin häviöni, että oli kova pelaa tämä finaalivastustaja. Harmittaa se totta kai hävitä, mutta ihan ansaitsin häviöni, että tässä ei vaan niinku rahkeet riittänyt. Kaikki energia meni tuon välieräpelin voittaminen. Sitä ei hyvä fiilis niin kuin loppujen lopuksi. Se pilkkutilanne. Oliko se esimerkiksi pilkku ja oliko se esimerkiksi punainen ennen kaikkea? Kertokaa kommenteissa. Mutta joo, finaalitappio. Se on aina nihkeä, että pääset finaaliin asti ja sitten häviät. Mutta niin kuin se on ansaittu häviö siinä mielessä. Oli mitä oli. Lähdetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen foodraft sitten tällä kertaa. Pelit meni ihan ok, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi hyvin. Mä olisin voinut laittaa toki Mandandakin tänne ja niin kun se on pitänyt Kemin satasena. Ja mä mietinkin niin sen vaihtamista kesken kaiken, että se on niin kuin seiskalla, mutta Mandandakin ei ole mikään mun lempiveska, mutta ehkä olisi pitänyt, koska tää oli vaan surkea veska. En pistä sen piikkiin mitään, mutta sanon vaan, että se ei niin kuin ollut ainakaan mikään hyvä maalivahti. Mutta tuli paha Aubaa testattua ja se on kyllä loistava hyökkä. Jos se tulee teille draftiin valinnaksi, niin ottakaa ihmeessä. Varmasti tykkäätte pelata tällä ihan huikealla. Totta kai toti Messi, mutta Messi on huikea, mutta se on sanomattakin selvää. Kleimataan tästä meidän palkinnot, vielä me saadaan täältä 2 Premium Code Playersia. Finaalitappios tällainen. Okei, kyllä mä otan ton vastaan. Todellakin otan vastaan, että kuitenkin saa niin kuin 24 pelaajaa. Joo, vielä kun päkättäisi jotain hyvää, niin se olisi mahtavaa, en siitä tiedä, mutta toivoa sopii. Elikkä tästä lähtee ensimmäinen, katsotaan mitä siellä on sisällä, kenties taulupelaaja olisi tänään jopa. No ei ainakaan ekasta, että taulut on kyllä ollut aika vähissä niin kuin viime aikoina. Että portugalilainen kaveri sitä tulee, ja kuka se mahtaa olla? Semedo kenties, ei, Bruma, nopea laituri kieltämättä. Ja ei siinä, ei muuten mikään kaikkein turhin lappu. Shooting, jos vie vähän enemmän, niin taisi kova laituri. Toki ei nyt tässä vaiheessa peliä enää mikään erikoisen kiinnostaa, mutta vaikka FIFA:n alussa, niin kyllä tuo jengi tosin peluttikin jossain Bundesliga starter-tiimeissä. Tästä Korean King Kim Min Woo lähtee listoille ja loput kaverit sitten lähtee klubiin ja toista pakettia auki vaan. Nyt ne taulut. Please EA. Otetaan tää vaikka iPhone-päkkinä, eli tosta noin. Puhelimella avataan, en oo tätä muistakseni koskaan en tehnyt, joten kenties se on nyt sitten iPhonein taikaa. Katsotaan, ja oppikaa kuinka hyviä sieltä tulee. Ei tuttakaa, haha. No, eipä tullut tänäänkään sitten. Ei, niinku, toi oli ihan paperilla hyvä, niinku 2 Premium Gold Plus, niinku 50 kohdista päkkejä finaalitappiosta, mut kun sisältö on tätä, niin ei tää niinku liikaa kuitenkaan. Nosta sitä hymyä suupielille, alan tulee. Tää on ihan solidi pelaaja in-game. Varsinkin tää informi on varsin hyvä, mutta ei tää normi tätä niinku upgradeattu alan, ei sekään mikään huono ole. Tulee tämmönen Stuttgartin toppari, mahtaiskohan myydä? No eipä hirveemmin. Tonnia, vajaata tonnia vissiin. Kannattaako tää edes myydä? Ei. Tää myy niin vähän, että ehkä vaan fiksumpaa odottaa, että jos vaikka tulee myöhemmin joku SPC, mikä toi olisi vaikka vaan relevantti. Toivoa sopii ainakin, mutta joo, tällainen draft tällä kertaa. Aubaa oli kiva testata, huikea pelaaja, todella nopea ja se myöskin, sen kyllä huomasi niin kuin in-game. Aubas on ehkä se vähän ongelma, että sen, mä en tiedä, sen ball control varmaan on statsina hyvä tuolla siffillä jo, mutta niin kuin, itse pelissä tuntuu, että se pallo vähän karkaa silleen niin kuin, tai ei ehkä karkaa, mutta tietääkö silleen niin kuin, se ei ole samantyyppinen kuljettaja kuin nämä Messit ja muut, mutta tosiaan joutuu osittain siitäkin, että Aubameyang on aika pitkä kuitenkin ja tälleen. Ei sitä voi odottaa samanlaista, mutta siis se pallo ei niin kuin pysy kuin liimattu sen jalassa, mutta muuten silti huikea. Se on niin kuin loistava puskemaan, viimeistelee kaiken ja joo, se, ja aika vahvakin oikeastaan. Mitä sen in-game statsia oli? Ihan nopea vilkaisu sinne vielä. Eli joo, sen strength on melkein 80. Mun mielestä tuntuu jopa vahvemmalta in-game. Aggression on tosi matala kieltämättä. Ball control 86, mutta se ei tunnu pelistä. En mä tiedä, siihen vaikuttaa useampikin statsi siihen niinku pallonhallintaan tavallaan, mutta
se nyt varmaan eniten, mutta se ei pelistunut kovinkaan hyvältä. Mutta super nopeeta ja loistava finishing. Mikäs weak foot, 4 tähteä, jos se riittää. Skillaajan unelma tää ei ole missään nimessä, mutta mä en ole niin skillaaja, joten mua toi 3 tähtä skillit ei haittaa. Ei vaikuta käytännössä mitenkään. Mut joo, tällainen draft jakso kuitenkin tällä kertaa. Tuomari, herätys seuraavaan jaksoon, kiitos. Jos dikkasit tästä jaksoa, niin droppa ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa kanava tuolta vasemmasta lopusta klikkaamalla. Tässä vielä koko Food Draft soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Jos sua vaan kiinnostaa, se romoo myöskin Instagramissa ja Twitterissä linkitetty videon kuvaukset alhaalta. Se ois moro!